Täytyy käydä tässä yhtä työhommaa katsomassa ja huomasin, että täällä on aika tuuli. Tuulinen ilma, vaikka ei niin kylmää ole, mutta päätin sitten tulla tähän Harvey's. Mä en ole pitkään aikaa täällä käynyt. Tämähän tekee nämä parhaat hampurilaiset mun mielestä. Joo, pari täältä hampurilaista mukaan, niin sillä pärjätään sitten tää päivä taas. Tänään syödään hampurilaisia. Täällä on kaksi hampurilaista. Harvey's. Nää on kyllä tosiaan parhaita, mitä mä tiedän. Burger Kinghan täällä meni kiinni. Sitä ei enää ole, mutta ei se ole väliäkään. Niin kauan kuin näitä toisia paikkoja riittää. Nämähän on nämä ihan perus hampurilaiset vaan yhdellä pihvillä ja tommosia. Ui. Kyllä niissä on ainakin, kaikki on tuoretta mitä täällä on välissä. Nämähän on semmoisia, että näihin saa itse valita mitä haluaa. Siinä on tuo tulella paistettu pihvi ja kurkkuu salatti. Mä en ottanut sinne mitään muuta kuin, jos mä tarvin, niin mä voin sit itse lisätä. Täällä on muuten salattiakin on heti kunnolla. Nämä on todella hyviä. Mitä mä voin tohon, niin mä en ottanut niihin majoneesiin. Mulla on tätä tämmöstä, mitä mä en oo vielä kertaakaan testannut tätä. Mikä tää on, jotain American dressing tai hampurilaista, tää on joku kastikeet. Tää on mä vissiin maistanut, kun se on auki, mä oon maistanut sormelasta, mutta en mä oon vissiin mihkään sitä laittanut. Jos laitetaan tohon, laitetaan vähän tohon päälle. Siellä on muuten noita paprikoitakin. Tämmösiä erivärisiä paprikoita ja nyt siinä on vähän hampurilaismaustettakin. Vähän se on sotkusen näköinen, mut kyllä se hyvältä maistuu, ei siinä mitään sille ei voi. Joo. 5/5 noille hampurilaisille. Sitten mulla on vielä tässä näitä pari näitä tämmösiä kanelipullia ja keitetään kahvia. Kyllä se siitä lähtee. Näyttää, että nyt on auennut tämmönen paikka täällä. Joku Thai-restaurantti. Onhan niitä vissi ennenkin ollut, mutta tää on joku uusi. Mä en oo ennen tämmöstä nähnyt. Niillä näkyy olevan take-outtia, ne tuo kotiinkin. Mitähän niillä on täällä? Mä en kyllä oikein tiedä, jos mä uskallan syödä tämmösiä tai-ruokia. Eiks nää aika vähän kiinalaistyylistä vai onks ne sitten ihan eri? En oo perehtynyt. Kyllä kai nämäkin pistää sitten, ne antaa jonkun ruiskeen jotain hyönteismyrkkyä niihin annoksiin, niin kuin kiinalaisetkin, että varmistaa, ettei mikään liiku siinä lautasella. Kyllä täällä, en tiedä, kyllähän nämä tietysti voisi terveellisiä olla, mutta tai sitten ei. Ainakin on kovat hinnat. En sitten tiedä, kuinka isoja nuo annokset tonne. Joo, tommonen paikka. Täällä on sitten pizzaakin on taas näkyy olevan. Mainostetaan tämmösiä pizzajuttuja. No, niitä mä en osta. Mä en niin pizzasta välitä erikoisemmin. Mutta tämmönen, missähän tää muuten on? Ai niin, tää on tuolla alakaupungilla, Queen Streetillä. Joo,